Hei ja tervetuloa. Puhekielinen. Anteeksi, onks täällä Suomen kurssi? Joo, on. Tää on Suomi 1. Hyvä. Onks tää paikka vapaa? On. Kiva. Hei, mä oon Alex. Kuka sä oot? Mä oon Olga. Hauska tutustua. Kiitos samoin. Moi Olga. Mitä kuuluu? Terve, Pedro. Kiitos. Mulle kuuluu hyvää. Entä sulle? Ihan hyvää. Kiitos. Alex, tässä on Pedro. Hei Pedro. Mun nimi on Alex. Hauska tutustua. Hauska tutustua. Hei ja tervetuloa Suomen kurssille. Tää kurssi on Suomi 1 ja mä oon opettaja. Mun nimi on Päivi Koskela. Anteeksi. Miten se kirjoitetaan? Mun etunimi kirjoitetaan P-Ä-I-V-I, Päivi, ja sukunimi K-O-S-K-E-L-A, Koskela. Okei. Kiitti. Kurssipäivät on maanantai, keskiviikko ja torstai. Kurssi on kello 18–20.